Moi, mun nimi on Shuku ja tänään nautan minun lempiruokani. Sen nimi on jolofrisi. Jolofrisi on suosittu ruoka Länsi-Afrikassa. Sitä voi syödä kanan, kalan tai lihan kanssa. Tänään teen sen kanan kanssa. Ensin keitin kanan, lisäsin sipulia, suolaa, kanaleimikuution, timattian, kurjaa ja vettä. Sillä aikaa teen kastikkeen. Käytin tomaattia, paprikaa, sipulia, valkosipulia ja vähän habaneroa. Lisäisin öljyä ja laitoin uuniin. Kun kana oli valmis, paistoin sen. Sitten aloitin tehdä rissiä. Paistoin sipulia ja lisäisin valkosipulia, inkivääriä, kurjaa, lahkerinleiti, timahia, paprikaa ja tomaattipuretta. Sitten lisäisin kastikkeen. Sen jälkeen lisäisin riisiä ja kananleipää. Minä en yleensä mitään aineksia kookaan enemmän tunteella kuin mitoilla. Tällä kertaa kastiketta oli enemmän kuin rissiä, mutta maku oli todella hyvä. Lopuksi lisäisin vähän sipulia ja voita. Ja tässä on lopputulos. Tässä on myös mitä minun miehin ajatelin. Herkullista. Nam nam nam. Minä söin jolofrisia kanan kanssa, mutta sitä voi syödä myös esimerkiksi paistetun plantainin tai coleslaw kanssa. Kiitos kun katsoi videon. Nähdään ensin videossa.